nämä on niin kuin meikäläisen semmosia niin kuin oikeastaan lempilapsia nämä kaikki leffat, että siihen on niin helppo toisaalta niin kuin palata tuohon Räihäsen rooliin. Toki se on muuttunut matkan varrella, mutta siellä on ne tietyt elementit, mitkä on varmaan aina pyörii siinä mukana. Ja sitä on mukava näytellä ja sitten tietää sen vielä, että pääsee pohjoiseen kuvaamaan, mikä on niin kuin mun mielestä ihan tosi hieno homma aina. Se, että kun sinne lähdetään niin kuin porukalla, niin sitten sillä niin kuin ollaan ikään kuin porukalla, että sieltä ei lähdetä illaksi kotiin, vaan se jatkuu niin kuin se, periaatteessa kuvauspäivä on 24 tuntia tai sillä se porukka ollaan koko ajan siinä, niin sekin luo semmoisen omanlaisen tunnelman sinne, että niin hyvässä kuin pahassa varmaan, mutta pääsääntöisesti hyvässä. Tässä nyt oli vielä niin kuin silleen, musta oli mukava, että tässä oli varattu aikaa myös, että me saatiin harjoitella, koska vaihtuu henkilöitä tässä ja pitäisi kuitenkin saada semmoinen kaveriporukka siitä aikaiseksi, niin että meillä oli aika paljon treenejä tässä vielä ja treeneissä syntyi ideoita, jotka sitten esiteltiin Pekolle, että voisikohan tässä käsikirjoituksessa nyt käydä näin ja että meille tuli tämmöinen idea mieleen ja se on jotenkin varmaan semmoinen, että mulla on niin kuin monesti niin selkeä visio itsellä siinä rooli kuin rooli, että okei, tää on varmaan tämmöinen. Saattaa joskus olla sitten vähän tulla itselle niin kuin se, että jos se visio ei ole sama kuin esimerkiksi ohjaajalla, sitten on vähän silleen, että että tämä ei olekaan tällainen hahmo. Niin se on joskus vähän semmoinen ehkä huonokin homma se, että ei sen kummemmin analysoi sitä roolia. Että jotkuhan varmaan tekee ihan jotain roolianalyysejä omista rooleista ja valmistautuu sitä kautta, mutta mä luotan aina niin monessa asioissa niin kuin tämmöiseen sisäiseen intuitioon ja useimmiten se osuu kohille. Tässä minusta on todella oikein lukea tässä meidän mainoksessakin julisteessa, että Juha Vuolijoen elokuva Pekko Pesosen käsikirjoituksesta, niin se on mielestä kuvastaa just sitä, että tuo on ihan Juha Vuolijoen näköinen, siis se kaikki visuaalisuus ja mitä sinne niin kuin tapahtuu. Tietysti, että Pekko on antanut sille hirmu hyvät raamit ja sen, että kulun tälle tarinalle, mutta niin kuin, että Juhalla on selkeästi semmoinen, että hän tekee siitä, että tämä on hänen näköinen juttu. Että siitä tulisi ihan toisen näköinen, jos olisi joku muu ohjaaja. Et tietysti se on niin kuin aina varmaan näin, mutta tuossa todella vahvasti tuli se Juhan tyyli tehdä, koska hänellä on ihan erilainen oikeastaan kuin kellään muulla, kenen kanssa on työskennellyt. Että se oli yhden oton ihmeitä ei ole, että siellä 20 ottoakin kun otetaan yhdestä ja se ei ole silleen, että jäähän hinkaamaan sitä, että no nyt sulla ei näy siinä lusikassa tuossa kahvikupissa sun tunnetila, vaan se, että kuvataan ensin se, mitä ollaan ajateltu kuvattavaksi, sitten ruvetaan muuttamaan, että seuraava otto on vaikka, että no näyttele silleen, että vituttaa ihan hulluna kaikki. Ja seuraavaksi, että kuvataankin, että no nyt sellainen, että oot just saanut tiedon vaikka, että äiti on kuollut. Ja sitten seuraava joku, että kaikki on älyttömän hauskaa ja tollaista. Sitten se leikkailee niitä ristiin, niin tulee aika jänniä tällaisia. Ja sitten kun vielä viimeiseksi otetaan taas samanlainen kuin mikä otettiin ekaksi, niin näistä kaikista on jäänyt sulle näyttelijänä jotakin niin kuin päähän, niin todennäköisesti se viimeinen sit kun otetaan, niin se on tosi nappi, koska se on niin semmoinen erilainen kuin mitä se ensimmäinen. Niin tykkäsin ihan hirveästi tehdä Juhan kanssa. Se oli niin jotenkin sopi mulle tommonen, että pääsee kokeilemaan eri tyylejä ja haetaan. Toki aikaahan siihen menee, mutta nyt selkeästi oli sovittu tuotantoyhtiön kanssa, että tämmöinen tapa ohjaajalla on, että otetaan näitä ottoja, että ei tule apulaisohjaaja sitä sanomaan, että nyt enää vain yksi. En tiedä, joskus on vähän ollut siis sellaisia, että tossa
Tässä nyt ei edes muista omia elokuvia. Siis tuo se Leijonasydän. Siinä oli vähän semmoinen, että ehkä jonkunnäköinen debriefin niiden kuvausten jälkeen olisi ollut ehkä hyvä, että kotolta tuli vähän palautetta, että aika tiukka ja kireä. Ja siinä oli varmasti niinku se, että treenattiin koko ajan. Sitten minun hahmossa ei ollut yhtään hyvää puolta, ei mitään kaunista. Ja koko ajan pyöritään semmoisten väkivalta-asioiden kanssa. Ja ei sitä niin kuin itse ajatellut, että siinä ei tarvitsisi mitään tuommoista, mutta kun pari viikkoa olet silleen niin kuin ajattelet vaan, että mitenkä tässä nyt hakkaat jonkun ja vaikka tiedät, että se on näyttelyä, niin se jää silti jollain tavalla niin kuin pääkoppaa semmoisena, että oot vähän sellainen, niin kuin, että suutut herkästä ja kaikkea tollaista, että niin kuin, tommosia on kyllä käynyt. Monet paikat, missä täällä on kuvattu, niin ne on purettu. Et sit muistaa, että tossa kohi oli muuta se talo, missä kuvattiin helmiä ja sikoja tossa. Ja siihenkin on syynsä se, että ne on monesti halpoja kohteita vuokrata kuvauksia, kun tietää, että täältä tullaan purkamaan tää talo tästä pois. Ne on valmiiksi tyhjillään, ei tarvitse kalusta, ei tarvitse tehdä montaa kertaa hommia siinä. Ja niin, joo, monesti niissä on vaan käynyt silleen, että niitä paikkoja ei enää ole, että missä on käynyt kuvaamassa. Että onkohan kertaakaan ollut silleen, että tässä muuten oli se. Ja no, taitaa vielä Rantakylässä taitaa olla ehkä ne kerrostalot paikalla. Ne ei ole kauhean kauniita ehkä. Tämmöistäkin minä olen pyöritellyt mielessä, että miksi ei voisi olla tämmöinen niin kuin eräaiheinen ohjelma, että olisi, no meillä siis vaimo valmistui seksuaalineuvojaksi, aikoi seksuaaliterapeutiksi ja että niitäkin ehkä voisi yhdistää jotenkin kaikkia tällaisia ja kyllähän se varmasti niin kuin helpottaa tuota eräoppaa hommaakin se, että naama on tuttu telkkarista ja valkokankaalta, niin voi olla aika paljon helpompi saada asiakkaita esimerkiksi se, että kun soittaa, että Lavikaisen Timo tässä terve, tulkaapa nuotiolle, niin minä pelleilen teille. Se oli kyllä oikeasti, niin kuin, että en edes tajunnut sitä, että, niin kuin, että mikä vaikutus sillä on, että miten paljon kaikki pyörii siellä. Sitten se on myös niin kuin sanotaan taloudellisesti sen, että kun mullakin niin kuin varmaan pääsääntöisesti leipä tulee niin kuin pienemmistä keikoista, mitä ei täältä esimerkiksi kannata lähteä välttämättä tekemään jotain, niin kuin käyt jonkun pikkumainoksen tekemässä. Mutta tolle, että kun on 50 kilsaa matkaa Helsinkiin, niin ei se kun käyvät heittämässä siellä niitä, niin kaikki tollaset, niitä on tullut niin paljon lisää ja sitten just se huomaa selkeästi sen, että tuotantoyhtiöistä just johonkin pienempiin rooleihin, niin kun tietävät, että asun siinä tunnin matkan päässä, niin paljon helpompi pyytävät noihin. Että onhan tää vähän ikävä kyllä Helsinki keskeistä tää. Toki nythän on niinku Tamperekin on noussut vähän tällaiseksi niinku elokuva ja varsinkin TV-sarjoja niitähän on tehty nyt paljon siellä tällaista poliisisarjaa ja muuta. Et miksipä ei sitten niinku Pohjois-Karjalakin voisi. Silloinhan oli, just kun tuli noin helmiä ja sikoja tehtiin ja nää, niin silloin oli niin kuin, että Pohjois-Karjala, tästä tulee Suomen Hollywood. Ja oli tosi suuria suunnitelmia, mutta kaikki jotenkin kariutui sitten. En tiedä miksi. Varmaan rahasta kiinni. Jännä nähdä se, että miten tuolla nyt tuolla Sotkamossa, sinnehän tulee tämä iso TV, niin kuin studiomaailma, missä voidaan kuvata periaatteessa mitä vaan sitten. Mut niin, kyllä tämähän olisi kanssa niinku ihan mahtava paikka kuvata. No täällä Sorjosta tehtiin nyt sitten tuommoista, mutta niin. Siellä on niitä muutamia helmiä saattaa tulla, ei ehkä ihan joka vuosikaan. Niin kuin leffoina, jos ajattelee ihan elokuvallisesti. Ja varmaan se edelleen se sama syy, että käsikirjoituksiin ei panosteta, mikä on niinku
tehdään liian nopeasti ja ei makseta kunnolla käsikirjoittajille. Se on varmaan se ajan puute. Se on niinku se, mikä näkyy niinku leffan teossa ylipäätään nykyisin. Kiire on koko ajan. Ennen oli vielä niinku 10 vuotta sitten varmasti lepposampaa touhua se. Se on niin kallista tietenkin, halutaan tehdä tehokkaasti ja tolleen, mutta niin, se on vähän sama kuin jos sanot, kun elokuva nyt on kuitenkin yksi taidemuoto. Että vaikka nyt tehtäisiin puhtaallisesti kaupallista juttua, niin se on silti taidemuoto, että ei tarvitse olla kyse mistään taideelokuvasta, niin ei nyt maalarillekaan voi sanoa taidemaalarille Picassolle, että hei kuule, kato, kello on nyt kuule noin paljon, että pitäisi olla vähän enemmän kuin tuo yksi kulma valmiina tuossa. Että eikö sulla ole niinku mitään ideaa tähän lopputauluun? Että sutaset siihen nyt jonkun. Ihan sama mitä, että toi alku on ihan hyvä ja keskikohtakin ihan jees, mutta no laita toi loppumaalla sinne mitä huvittaa. Semmoisiahan suomalaiset elokuvat on. Monesti niinku siinä vaiheessa, kun pitäisi pistää kaasupohjaan niin kuin käsikirjoituksessakin, niin se vähän lässähtää. Se loppu on niin kuin monesti minusta, että jos olisi ollut aikaa vaikka vuosi kirjoittaa pitempään, niin olisiko se loppu ollut parempi? En tiedä, vaikea sanoa tuommoista. Että siihen en jaksa uskoa, että se on siitäkin, että meillä ei ole hyviä käsikirjoittajia. Että niin kuin, kerran niitä on ollut ennenkin, niin miksi niitä ei olisi nyttenkin. Että. Ja sittenhän niin kuin, ei varmaan sellaista oikein täysin riippumatonta. Mutta no Suomessahan nyt ei mikään ole, kun säätiö, jos haluat tehdä elokuvaa, niin pakko saa säätiöltä rahaa oikeastaan. Kaikkien muiden paitsi Timo Koivusalo. Tai kai sekin saa. Mutta niin, ei sellaista riippumatonta tekijää. Ei millään, siis tuotantoyhtiölläkään ei ne pysty tekemään yhtä täyspitkää leffaa sille, että ne, tai pystyisi varmaan, mutta se on sen jälkeen konkassa se firma. Varmaan ottaisin ton vanhan venäläisen sotaelokuvan 80-luvulta Tule ja katso ja ahdistuisi siitä vielä vähän enemmän. Se voisi olla sellainen.